Tervetuloa seuraavan episodin pariin. Tänään maalataan sateenkaari. Tässä on suojapaperi. Sitten levitellään siihen nämä sateenkaaren osat. Nätisti. Ensin vedetään pohjamalli. Mikä tuo kolisi? Niin mulla ei pensseli siellä pohjalla. Saadaanko me kaikki mahtuu tähän paperiin? Saada. Onko nämä oikein päin? No sillähän ei, itse asiassa sillä on se väli, että ensin laitetaan ne niinku väärinpäin. Niin. Miksi me laitetaan ne ensin väärinpäin? Me vedetään yksi kerros tänne väärälle puolelle. Niin. Vähän vaan silleen. Niin. Tee se homehdu sieltä. Jes. Koska tää tulee... Saadaan se mökkii ja hirveä ilmatiivis. On, mutta se myös. No se on hemmetin hyvä, että se ei ole ilmatiivis, niin se ilma myös vaihtuu sen. Niin. Sitten meillä oli, No. kuten huomaa, niin tästä irtoaa vähän No. No niin. Tehdään semmonen. Loppukäsittely vielä hiomalla. Tää muuten varmaan kuulostaa kivalle. Lopullinen käsittely, loppuhiomelu. En mä osaa puhua. Väärältä puolelta vähän hinkkaa, että lähtee irtoa tavara irti. Siitä on tehty kappa. Siinä oli tikku. Ai jaa. Noin. Nyt laitetaan tää vielä väärinpäin, näin maalataan se väärin pohja. Joo. Toi on väärinpäin, tää on väärinpäin. Niin päin näin. Aina väärinpäin. Väliä miten päin. Ja sit me tehdään semmonen vielä. Heilautetaan kerran noin pois tosta noin. Nyt mitä tuli siihen. Noin näin. Miksi tehdään helposti, jos voi tehdä vaikeasti? Kysyn tähän vaan. Onko tää väärinpäin? Nyt tää on väärinpäin. Laitetaan nuo isot tonne reunoille. Aha, okei. Sulla on joku pläni tässä. Me voidaan laittaa nää ihan tälleen niinku suurin piirtein niinku ne tulee. Aivan. Ei muuten yhtään huono fiilis. Silloin ainakin niinku mahtuu siihen. Niin. Totta. Äsken se oli ihan perseestä. Ja nyt ne on hyvin. Niin. Sitten vaan maalii pintaan. Pönttö auki ja... Pönthö. Pönttö. Pönthö auki ja pilvee. Aha, siellä onkin. Siellä on aarteet edelliseltä kerralta. Mutta ei anneta niiden hämätä. Koska toi on toi Pitääkö te sekoittaa? En heilutteli joista, kun tää on sävyttämätön, niin ei siellä oo mitään niinku. No, onkin. Ja laadukas Parksidein pensseli. Ei edelleenkään sponsoroi. Ei edelleenkään valitettavasti sponsorina. Ei kaupallinen yhteistyö. Ei kaupallinen yhteistyö. Eli ihan paska yhteistyö. Kyllä mä näistä maksan. Ensimmäinen kummeliviittaus. No näin. Näinpä. No niin, sit vaan maaliin pintaan.
sä vedät ne reunatkin. Joo. Ihan hyvä ajatus, mutta yhdellä kädellä ei onnistu. Lähtee karkuun. Olisi pitänyt ajatella tätä asiaa vähän etukäteen. Ei ole ollut tapana ajatella etukäteen. Yleensä jälkikäteen huomaa ne kaikki asiat sitten, mitkä on mennyt jutussa kumminkin. Niin, ja toisella kertaa tulee silleen se, että tai niinku se jälkeen tulee mieleen, että olisi voinut tehdä tosiaan jollain tapaa helpomminkin ja se toinen helpompi tapa olisi ollut tämä. Tai he olisivat tosiaankin voinut jättää vaikka tekemättä, mutta... Niin se on kans sitten semmonen yksi mikä tulee. Mutta... Ai niin, nuo päädytkin pitää maalata. Joo. Eli tehdään tämmönen kosteuslukko. Käytetään tämmöistä termiä, onko se oikea termi? Mä mikään pintakäsittelijä on. Jos mä olisin pintakäsittelijä, niin mä osaisin avata ton maalipurkin silleen, että se ei olisi niinku kansi solmussa, että se pitää vasaralla laittaa kiinni. Totta. Vedit sä molemmat puolet? No pedi. Mutta eikö sä auta, että se kuivuu? Tää? Eikö sä auta, että se kuivuu? En, koska sillä ei ole sillä takapuolella väliä. Aa. Niin vetää sinne nyt vaan niinku yhteen kertaan. Joo, ja sen takia mä laitoin kato vähän tohon... Löydettäisiin joku skapula tohon väliin, niin sitten jäisi niinku ilmaa, ettei ne Ihan vaan semmonen hentohönkäsy siihen takapuolelle ja sitten se etupuoli niinku paremmalla ajatuksella. Noniin, onks tää done? Yes. Nyt voitais keksiä semmonen tässä vaiheessa kun on maalattu, Niin. niin keksii joku tähän keskelle, että nää ei ois tosta keskeltäkään niinku. Hei, hyvä idea. Sulla on vähemmän maalia käsissä kuin mulla, niin Oh yeah. Ja sit vielä joku kalikka siinä. Täällä on semmosia pölyisiä kalikoita, otetaan se. Ei täällä ole mitään. Oho. tossa on palikka. Just löytyy se. Ostat vaan. Ei toiminut ihan niin kuin mä ajattelin. Jos oikein ruvetaan hipistelemään, Ai että. nyt se on vähemmästä kiinni. Sitten kun se sit nostaa, niin se ei niinku... Alright. Nyt vaan odotellaan, että maalit kuivuu. Ja sit vedetään väripintaan. Niin sikäli mikäli jos sä nyt tuut vetämään vielä toisen kerroksen. Niin. Ja vinkki vitonen ei jätetä näitä tuohon kuivumaan. Vaan kastaa ne niin pirukseen täällä ämpärissä. Ja sit heittää ja sinne ämpäriin. ämpäriin, niin sit pysyy vielä paremmin. Totta. Vielä parempi olisi se, että jos olisi muovipussi, niin laittaisi tänne muovipussi. Niin se ei kuivu. Tuo jättää sinne ämpäriin. Niin tässä kohtaa me jätetään. Minkä takia sä luulet, että täällä on pohjalla näitä juttuja entuudestaan? Periaatteessa ne olisi ihan käyttökelpoisia periaatteessa. Niin. Totta. Semmonen vinkki vitonen. Joltakin opittu.
Olisitko itse keksinyt? En oo itse keksinyt. Okei. Nyt meillä on pohjamaalattuna meidän sateenkaaren osat. Sen verran puskattiin, että revittiin nää irti jo tosta pahvista. Kyllä, tää ei mene ihan täysin palavisessa, eikä tää jatku saman tien. Ei tarkkasilmäiset saattaa huomaa, että tukkakin vaihtoi muotoa ja parta tässä välissä. Mutta Se on. Niin, pilvethän on jo valmiit. pilvet on täysin valmiit. Näin tästä näköjään vähän täytyy tonne vetää. Niin vähän se on imennyt. Ja... Vähän täytyy tonne päälle näköjään vetää valkoista, mutta... Niin on ja pikkasen pahvia raapii sieltä irti. Mutta... No mutta jos se laittaa näin päin, niin mitäs sillä? No, mutta se kerää kosteutta sinne ikävästi. Niin. Maattopuukolla käy läpi Joo. ja pikkasen suhii lisää valkoista. Mutta jos ei mikään muu onnistunut, niin nämä on aivan niinku siis Joo. nämä on niin semmoiset niinku ihan mikä tahansa lastenohjelma, Pipsapossu tai Nalle Luppakorva tai mikä tahansa. Niin Joo. Richard Scarry touhukas maailma. ei puutu kuin mato matala vetämässä sillä omena-autolla. Niin. Ja äkkiähän semmonen tästä sahataan. No niin just. Ja taas lähti lapasesta. Mut näille ei tarvinne tehdä yhtään mitään. Voidaan vetää sinne päätyihin sitten näiden jälkeen vielä vähän tonne valkoista. Nyt päättä, kun meillä ei ole sitä valkoista. Veit sä sen kotiin? Totta kai, viimeinen catch-up viedä kotiin. Totta. No, ne voi maalaa sitten myöhemmin. Joo, mä se paikan päälle sitten. Niin nyt ruvetaan vetää toisin kuin viimeksi vedettiin pensselillä. Nyt vedetään spray-maalilla. Kilikali. Ihan Molotovin-maalit. Oho. Meidän yhteistyökumppani antoi tämmösiä. Kiitos Tuukka. Hetkonen, miten ne värit menee? Pitäisikö näitä jotenkin... Kirjoittaa tänne takapuolelle. Niin. Laitetaan, hei, mulla on ajatus. Laitetaan nämä niin kuin silleen Aivan. korkeusjärjestykseen. Joo. Matala ylöspäin. Yes. Eli Kun mä muistan sen laulun kyllä, mutta kun se menee ylhäältä alaspäin, että punainen, oranssi, keltainen, vihreä, sininen ja sitten tässä olikohan tää nyt muuten se, kun mikä se oli se? Kun se sanoi siitä, että voi olla, että sitä yhtä väriä ei ole ja mitä me ruvettiin, että onko se edes väri. Se punainen kukka, mistä tulee sinistä väriä. Niin. Mikä se nyt sittenkin olikaan? Mikä se kukka oli? Onko tässä oikea järkkä? Punainen, oranssi, keltainen, vihreä, sininen, tumman sininen Niin, mä just, että se... ja violetti. Niin. Just toi on ehkä kyllä nyt vähän niinku... Se on ensinnäkin sitä on hirveän vähän. Mutta Ja sit ei kato, kun niin. meillä on 7 näitä, eikö se ole? Joo. On. 6 Mut meillä on tässä toi niinku oikea sateenkaari, me ei tarvitse katsoa tommosta niinku sateenkaarilipusta. Niin. Näyttääkö tää oikeat sateenkaaret? No, siihen me pyritään. Mut se, jätetäänkö me toi pois? Ei. Kun näitä on 7, meillä on värejä 7. Me voidaan jättää tää pois. Ei tehdä tästä sen vaikeampaa. No sit asiakas kysyy, miksi siinä on 6. Kyllä mä sanoisin, ei toi ole paha. Se tuo kivasti tuon välimallin tohon noin. Kiva liuku. Kato, kun punaisestakin mennään oranssin kautta keltaiseen, niin mennään sinisestä tämmöisen tummansinisen kautta violettiin. Tiedätkö mikä on ongelma tässä vaan? No, Koska tätä on... kyllä se tähän riittää. Riittää, joo. Okei. Tää kuulostaa varmaan hyvältä tuohon mikkiin. Mä uskon. Tätä laitetaan paljon tuohon. Nyt teipattiin tää sahaan kiinni ja sitten mulla on tossa saha ja teippiä.
Eikö se ollut sun se idis? Se oli puukkosaha. Eikö se nyt saha kun saha? Saa siinä vähän vipuvartta tietysti, kun heiluttaa tolleen. Mistä aloitetaan? Eka pitäisi varmaan levittää vähän lisää suojapaperia. Ja toihan ei toimi alaspäin. Ei. Eli pitäisikö, laitetaanko me Tuohon maalauspiste vai? Niin. Hyvä idea. Vai toi olisi ehkä paras. Niin. Jos olisi maaläriteippi, niin laittaisi katsottu pahvipala siihen seinään. Sitten tuossahan meillä on toi tommonen. Meillä on teippi. Noniin, hyvä. Ai niin meillä oli porkkana. Noniin. Latastaan toi sinne. Sitten ollaan fiksuja ja kun ollaan tämmöisessä äitisi ei ole täällä töissä, niin kato näin ja laitetaan tonne roskikseen tästä näin. Mitä se äitisi ei ole tyhjentämässä, niin... Niin, ei sitä kukaan. Mut voidaan sanoa, että ei jätetty lattialta. Vedetäänkö mitään tason päällä ne vai Niin. Joo. Noniin. Tää kato tänne. Niinku näin. Otetaanko oranssia vai maalarin teippiä? Otetaan oranssia. Se riippuu siitä, että oliko tää sitä, mikä katkee vai mikä ei katkee. Mä voin pitää tätä paikoillaan, sä voit laitella sieltä. Noniin. Yes. Tämmönen kotivinkki kaikille kotimaalareille. Joo, ihan uusi juttu, suojaa. Suojaa. Vedetäänkö sinne vielä? Otetaan tohon, niin se nyt ei Ehkä tänne kylkeenkin voisi laittaa palas. Älä nyt on viimeinen Meneekö ihan liian? Menee ihan liiotteluksi. Ja sitten siihen alle varmaan paperia. Eikö me oteta toi? Onko siinä joku hyvä pala? Hei! Se olisi valmiiksi käyrälläkin, katso. Kyllä. Se levy siitä. Otetaan se meidän käyttämä levy. Kato, laitetaan se tohon, koska nyt se isoin kaari pystyy olemaan tossa. Sehän ei olisi mahtunut tohon. Aivan. No. Yksi kappale maalauspöytiä. Otetaan kameraa vähän lähemmäksi. Ai että. Sitten tähän vaan kaarta pystyy. Noin. Ja sitten suihkitaan. Laitaanko se takas tohon kuivumaan? Siellä on näköjään vähän huonosti maalattu. On joo. Aika. Mitä? Mut siihen tulee väri Siihen päälle. tulee väripintaa, joo. Ja Se on niin ylhäällä, ettei sitä kukaan näe. Mietin vaan, että nimenomaan se, että maalaa niin kuin näin. Pitäähän tonnekin saada oikeastaan vähän väriä. Niin, mutta sen pystyy Mutta sen saa vedettyä täältä. tosta. Niin. No saaks toi yläpuolellakin vedettyä tietysti näin? Niin. Joo. Niin saa, niin sit se menee jo puolisuihkuun tohon. Niin. Sitten eihän tonne alas niin paljon tarvitse, kun siihen tulee kumminkin se alaosa. Niin. Ja täällä voi nostaa vaikka just tästä sitten pois. Sitten mulla tuli just mieleen, että hitsi kun olisi niitä... Ootko ei kun et sä oot niin hippi, että et sä mistä Ikeasta osta mitään huonekaluja. Kun olisi niitä pieniä nauloja, mitä tulee aina se repullinen niissä. Niin. Ne olisi lyönyt tonne, niin katsois mistä voisi nostaa ja sit se ei. Laitetaanko me ne pystyssä myös kuivamaan? Vai laitetaanko me vaan pötköttään tohon samalle paperille? Pöydälle. Kun tää mahtuu tää kaari tohon hylly alle, kyllä. Niin siihen vaan. Niin. Eli siihen vaan. tohon vaan pötköllään. Tai ei pötkölleen vaan pystyy. Pystylleen. Niin. Pystyyn pötköön.
Laitetaan siitä koko matkalta vaan pyyhkiä ensin. Täällä ei ole näköjään kenenkään mutsi käynyt siivoamassa. Siihenhän niitä mahtuu. Ei vaikka yhdellä olisi hirveän lyhyt matka tänne. Täällä on aika monta äitiä asuu tässä taloyhtiössä. Se on aina totta. Eikä sit. Okei, sitten lähdetään suihkiin. Eli ensimmäisenä punainen. Eikö se ole? Oh. Ravistelet se jo keltaisen. Mä ravistelen punaisen tässä näin. Eiköhän toi riitä. Sitten me tarvitaan varmaan se semmonen joku. Mikä? No se mihin sä niinku alkuun sohaset, että ketä sieltä tulee. Niin. Mutta mä luulen, että. Tuossa on tuo paperikin. No joo. No mut sit se. Ja samaa suutinta piti käyttää vai? No näin oli toivomus. Onko toi uusi? Sponsori toivoo, että samaa suutinta. Sponsori toivoo, kun silläkin on budjetti. Niin. Onko toi käyttämätön, vaikka se on sininen? Okei. Käytetään sitä. Vai? Kato, kun mä menen sulla on varmaan enemmän kokemus tästä hommasta. Niin. Niin anna mennä vaan. Mä voin ravistella, kolistella näitä. No niin, kivasti tulee punasta. Sitten lähdetään tästä vetää. Ja heti meni väärin, kun ensin puhuttiin, että vedetään siitä ylhäältä. Ai niin, no joo. Ja alhaalta. Heti se lähti sooloon. Tämmösiä ohuit kerroksia pikkuhiljaa tällä pyyhkiä. Haida yksi painavuus ja sitten sillä pyyhitään. Niin vältetään valumien tuleminen. Mieluummin monta ohutta kerrosta ja sitten mä oon kyllä monesti käyttänyt semmoista hengityssuojainta, kun mä maalailen. Ja varmaan joku graffari katsoo tätä, tai joku ammattimaalaaja katsoo tätä himas silleen, ei noin! Mutta saadaan peittävä punainen kerros tälläkin tavalla. Joo, ja ilmanvaihto on hirveän tärkeää. Sen takia meillä on ikkunat kiinni ja ovi kiinni. Kyllä. No niin, siinä on hyvä. Ja sitten lopuksi aina tyhjennys. Noin. Sieltä tulee tyhjää ilmaa. Sitten ei tule enää punaista baria. Niin sitten on suut saatu Kun otat sen irti, niin katsotaan vähän. Eikö se ole ihan hyvä malli? On se aika tuolla loistaa niinku valkoinen, mutta siihen tulee sitten se päälle. menee siihen päälle, koska. Pitäisikö siihen reunaan vetää? No vedä siihen nyt pikkasen matkaa siihen reunaan kuitenkin vielä. Sitten voit näyttää uudestaan se, mitä se putsataan, niin mä en ole edessä. Mut muuten tää on ihan. Se on aivan hemmetin hyvä. Noin. Eli putsaus. Tölkki alaspäin. Sitten puhallellaan sen aikaa, kunnes tulee värisävy. Sitten kun ei enää tule väriä, niin sitten suutin on puhdas. Ja tällä tavalla sitten voidaan ajatella, että suutin ei mene tukkoon. Plus siellä ei ole sitä toista väriä, kun me vaihdetaan suutin tuohon seuraavaan väriin. Onko se oranssi on meidän seuraava väri? Joo. Eli sitten me otetaan tästä seuraava. Älä ota vielä, kun siellä on se punainen vielä. Niin Siirretään se pitäisi siirtää se ensin pois. Mutta se, että. Ai jumaliste. Skäbä. Mikä tää on? Se on keppi. Keppi. Ammattitermeen keppi. No, ai että, nousi nätisti. Kyllä nyt niinku Siirrät sä, kuvaat sä tän hienon siirron. Kyllä nyt niinku Tässä pitäisi olla semmonen, se musasen semmonen, mikä se on? merkki editoijalle. Että. Tai jotain tämmöstä. Mä oon tää editoija tavallaan, mut eihän mä kyllä muista mitään. No sen takia mä sanoin sen tänne nauhalle, niin sä voit kuunnella ja lisätä siihen. Noin.
Mä en oo sitten keksinyt. Tää on ihan hirveän vinos tää meidän kamera. Yhtään ei tullut katsottua. Sitten tää on seuraava. Yes, this is the right size. Toisaalta se ei tässä nyt niin haittaa. Noin, ja sitten lähdetään vetämään keltaista. Missä se on se kelta? Eiku oranssi. Tuolla on oranssi. Otetaan vanha suuti. Se on tällä aloittelevalla tubettajalla, niin sponsoritkin on tämmösiä, että ne pyytää käyttää samaa suutinta. Antaa vajait pulloja ja pyritään palauttaa. Ja älä käydä kuin yhtä suuta. Ei tää tubettaminen, tää ei ole kaikille ne rahat. Noin, sit kokeillaan. No sieltä tuli oranssia. Ja sit vaan lähdetään vetämään tuohon pintaan. Se ei niinku tosiaan... Mä vedän ensin tän päälliseinän puolen tästä näin, koska se on se mikä näkyy eniten. Siihen me tarvitaan niinku hyvä väripeitto. Jonka jälkeen mä lähden vetämään näitä reunoja täältä. Koska ne ei näy niin paljon kumminkaan. Ja nyt on hyvä, kun on tuo valkoinen pohjamaali, niin tää väritoistohan on tosi hyvä. Ei tarvii edes hirveän montaa kerrosta. Jos olisi joku vähän tummempi pohjamaali tai ei olisi pohjamaali, niin tähän vaatisi ihan hullun määrän kerroksia. Mä puhun ihan kun tietäisin tästä asiasta. Että... Sen takia mä oonkin hiljaa täällä, että mä en lähde sanoa mitään, kun se nyt niin tulee ihan järkevän kuulosta asiaa. Vedetään vielä pieni kerros tuohon noin, varotaan ettei tule valumia. Tääkin on vähän tämmöstä näin, että no onks tuolla jo valu? Ei, se oli vaan pohjamaali valu. No. Ja sitten taas suuttimen tyhjennys. Yes. Tai suuttimen putsaus on ehkä korrektimpi termi. Alkoiks tuntuu kurkussa? Alkoi vähän haisee siltä, niin laitetaan ilmastointi päälle. Sieltä. Eikö tässä oli nyt hämähäkiseitti tässä kohtaa? Ehkä joku päivä meillä riittää rahat, tosi hienoa tuotantotilaa. Noin. Tuohon muuten kivasti jää toi... Kato joo, sinne tulee sateenkaari sinne taustalle. Ai vitsi. Noin, ja sitten taas nostetaan tää tästä keskeltä. Noin. Voidaan laittaa seuraava. No niin. Joo, kyllä tää vähän Oi. Vähän alkaa tää tuntuu tää ilma tässä. Mä käyn avaa tuon. Okei, nyt saatiin läpiveto. Jos vähän helpottais. Sitten on tää seuraava. Tää on paksumpi kuin muut. Eikä oo. Silmät valehtelee. Voi olla. Mikäs keltainen? Eiköhän se ole ihan hyvä. No mä olin just sanomassa, että tässä vaihtuu jopa toi ääni vähän, miten toi helisee sun mielestä. Niin joo, kyllä se sitten sen otkeutuu, niin sitten niinku ääni muuttuu, kun sitä helistää. Maali notkeutuu. Mies notkeutuu. Eiköhän se ole ihan hyvä. Merci. Merci beaucoup. En osaa. Noin, sitten taas. Merci beaucoup. Niin se taisi olla. Tetsi. Yhden opiston tunnin ranskaa olen käynyt. Oho. No, Miksi? no kunhan kävi. Oh. Mulla oli Duolingossa
Anteeksi, missä? Duolingo, se appi. Mulla oli siinä ranskan opetus. Oh. Mutta sit mä kuuntelin semmoista nauhaa kuin Learn French with Michel Thomas. Ja sit siinä oli, mä opin tämmösen kuin Quelle impression avez-vous situation économique et politique en France maintenant? Eli mitä mieltä olet Ranskan poliittisesta ja taloudellisesta tilanteesta tällä hetkellä? Kysymys, minkä vastausta en tule ikinä ymmärtämään. Joten ihan turhaa. Osaamme ostaa patonkia ranskaksi. Se on aika hyödyllistä. Se on. Mä oon kuulemma sanonut McDonaldsista ranskaksi. Arvaa vaan tilasiko pelkästään Le Big Mac. Le Big Mac. Oh. Pysty kuupenkin tilaan, kun se oli kuitenkin, vaikka meillä on metrijärjestelmä. Se on hyvä. Ei oo tossa. Siinä on reikä. Onko se mikään ruisantero? Mutta ehkä siinä sitten Siinä on reikä. Ja. Tuo alkaa näyttää jo vähän taiteelta. Mä haluan kokeilla tätä sun keppiä. No, ollaan tässä se vaikka jo tunnettu. Ai että. Toimii. Vähän jännittää. Tossa on joku ja tossa on joku ja tossa on joku. Pohjatyöt. Kun meni siihen koskeen, niin se pitää maalaa uudestaan. Ja tiedätkö mitä me ei tehty näille ollenkaan? No. Mehän ei tehty semmoista näille alkuun niin kuin ollenkaan, että me oltais pyyhitty pölyjä näistä. Kun ne on maannut tuossa lattialla. Nehän ei ollut maannut kuin eilisestä asti, kun niin. sovittiin, että se maali kuivuu yö yli. Niin. Kyllä. Niin. Eikä tää ole niin hirveän pölyinen tila. Pitääkö se maalaa uudestaan? No ei se taisi varmaan tarvinnut, mutta kun mä menin sörkkimään tätä, niin Niin. Niin. Okei. Okay. Toisaalta antaako kuivuu vähän ja pyyhkäisee sitten. Eikä pyyhkäistä nyt saman tien. Joo, samalla vaan. Tulee vähän turhaa hyvä tästä hommasta nyt. Kun tosta irti. Tuossa on joku. No. Tossa ja tossa. Nythän mä keksin semmosen toisen vaihtoehdon tähän. No. Siis, mikä estää niinku lintua lentämästä sen sateenkaaren ylitse. Niin. Silleen, että se peittää tommoset pikkuvirheet. Siinä on kohta semmoinen kunnon naakkaparvi vetää siinä. Miksi tuossa on naakkaparvi? Missä se sateenkaari on? Jumbojetti siihen eteen. Niin. Jumppis. No ja sit onks vihreä seuraava? Oi, sitä ei oo ravittu. Okei. Sitten otetaan tää hieno suutin täältä pois ja käytetään vaan tätä yhtä suutinta. Noin.
jätä se siihen. Pitäisikö se jättää? Eiku, hetkinen. Tää oli Se oli sit punaisessa. Joo. Noniin. Sehän voi jäädä. Siirretään se tohon muiden joukkoon. Niin saadaan kiva kuva, kun ne on kaikki siinä. Niin. Ai niin, jääks toi... Ei, kun sä rikoit tän korkin tästä. Rikoin. Tai sit se oli jo rikki. Tai sit, sehän oli jo rikki. Se oli jo rikki. Se oli jo rikki. Ja kun mä mietinkin, että kun... Nyt tää lähti tälleen ja tää punainen lähti. Tuo kaulus on jäänyt tähän pulloon. Se on rikki toi violetti. Niin. Sitähän mä just sanoin, että... Ja se oli rikki jo. Niin, siis totta kai se oli jo rikki. Se on koko ajan rikki. Niin. Se oli tämmönen joku mä sain tän. Ja tarvitaan parempia sponsoreita. Sitten vielä viimeinen nosto. Nosta. Laske. Ei tuo kuulosta miltään biisiltä. Juu ei. Mä ajattelin, että tähän sopisi semmonen joku mahtipontinen biisi, mutta sit kun ei vaan taidot riitä. Siis se Chariots of Fire olisi mun mielestä ihan hyvä. Meillä ei varmaan riitä budjetti Mä luulen kanssa. oikeisiin biiseihin. Et laula vaan sitä. Nyt meillä on sateenkaaret maalattuna. Pilvet näyttää todella hyviltä. Joo, niin pääsee. Sitten voidaan hämäyksen vuoksi laittaa. Ei voi. Niin, kun se on vielä viimeistelemäti, mutta ei ole kaksi samannäköistä pilveä. Seuraava prosessi on varmaan sit se, että odotellaan, että nämä kuivuu. Ja sitten käydään asentamaan ne asiakkaan tilaamaan kohteeseen. Jos et saa sitä mieltä, että toi tarvii lakaa. Kyllä mä laittaisin sen lakaa ihan varmuuden vuoksi. Lähdetäänkö käymään hakemaan kaupasta lakkaa ja vetästään se tuohon pintaan nyt niinku. Märkänä. No eikö kilikali kuivunut siinä ajassa, kun me käydään? Totta. Totta. Nähdään kohta. Eli nyt saattiin lakka. Onks nää pintakuivat? Spray ihan uusi. Pinnat ovat kosketuskuivat. Siirretäänkö koko kökkö? Missä me lakataan nää? Sinänsä siis... Vedetäänkö tuohon taakke pahvia ja... Ei vedetä tässä, kun tää on aivan pölyssä. No lakataanko tossa maalauspisteellä? Laittaa muutaman siihen kerrallaan. Ei se niitä nyt voi niinku vetää. Saadaanko me jotenkin vierekkäin noin tuohon silleen, että sais lakata? Ei varma. Mut siis laittaa niinku ne oli. Eiks toi oo ihan hyvä? Siitä ne 3 kerrallaan ja noin loput kerrallaan. Okei. Iso. Vaikka. Niin on... Ja muistakaa aina kokeilla, että onko maali kuivaa niin keskelle. Mielellään, tää on nyt niin pieni, että kädellä on vähän vaikea, mutta peukalolla nyt tuohon keskelle, että onko se kuiva. Onks nää pintakuivat? Silleen, että jää jälki. Niin. Nää on kuivunut kaikki. Nää on kuivunut kaikki. Yes. Oho. Hoidat sä lakkauksen? Mä hoidin maalauksen. Toinen käytännön vinkki. Ravistettiin ajomatkalla tänne toi. Oho. Siirretäänkö ne märkänä pois siitä? Joo. Joo, muuten meillä
Vai pitäisikö niitä... Tuo on ihan vaan niin maalipintaa suojaamaan, niin ei ole väliä, jos alhaalta nostaa. Se on ihan totta. Voidaan tästä vaan. Vedit se jo lakat. Kyllä se kiiltää ja on märkää joka paikassa näytössä. Sitten vaan tästä. Sitten vaan siitä. Mä olin tulossa tätä tekemään tähän tässäkin välissä, ettei se pääse kuivumaan. Mä otan jonkun toisen kepin täältä. Yeah. Tiedän kyllä, että loppupäivän maistuu maali ja lakka suussa ja haisee nenässä. Se on semmonen muuten, mitä ei niinku osaa. Arvostaa. Niin Kaivata. Ei vaan osaa se, että siis niinku vaikka tuossa nyt oli toi korona ja kaikilla oli maski, niin Niin. No siitä on jo aikaa. siitä nyt on jo aikaa. Seuraavaksi haluat varmaan yhden riisineistä. Et siis mitähän mä tuossa pihalla leikkailin, jotain puupalasia, niin ihan erikseen tuli semmoinen hetkinen. Sirkkelillä vedin siis pölyä päälle. Tilanne seis sisälle ja hain sen maskin naamaa, ettei oo ihan niinku tarvi niistää semmoista mäntyä ulos tuolta nenästä. Miksei niinku silmäsuojaimet joo, hanskat joo, kuulosuojaimet joo. Sitten Ehkä se me ei ole semmoista työjohtajatasoa. Me ollaan tämmöistä toteuttavaa jengiä. yksi kollega silloin, niin kun oli se korona pahimmillaan päällä ja on näin lähellä ja maski päässä ja juosi sitä käsidesi ja kylves siinä. Niin. Se, että sitten töissä oli näin ja joo ja maski pääsi koko ajan istui yksin siellä sen kopissa ja sitten kun se lähti rassaamaan sen kuplaa sinne halliin, niin ensimmäisenä maski pois ja sitten laikkakoneella pöllyttää sitä ruostepaskaa. No mut kunhan ei korona vaan tarvitse. Kyllähän tuo kiiltolakka tuo myös semmoisen kivan kiilon tuohon pintaan. Tuo vähän sitä satukirjamaisuutta ehkä siihen. Voi olla, että se on vähän turhakin, mutta onpahan nyt. Onpahan yritetty. Niin. Se on tärkeintä. Investointi ei ollut kovin suuri, niin rahallinen investointi, niin menköön nyt tämän kerran. Mä en oo yhtään niin hyvä tässä. Toisaalta tässä on myös se, että mä vedän tätä tämmöstä läpinäkyvää juttua tähän, niin sitä ettei niinku oikein näekään, että tuleeko sitä vai ei. Pitäisikö niihin pilviinkin vetää, että tuossa saisi kiillo? Ei vedetä, kun niitä piti vähän paikkaa maalaa vielä. Niitä aivan. Nurkkia, niin vetää sitten myöhemmin toisella tilaisuudella. Noin. Alright. Nyt meillä on tässä palat valmiina. Niin. Meillä on pilvet. Sitten ne saa Sitten vaan tästä seuraavaksi lakka on kuivunut, niin sitten kasataan. Sitten mietitään se, että miten se kasataan. Niin. Se on hyvä, että käytiin kaupassa eikä muista ostaa niinku ruuveja. Ruuveja. No jonkunnäköisesti semmoisellahan se pitää kasata. Totta. Siitä lisää seuraavassa jaksossa. Tai ehkä tässä samassa riippuu, että miten pitkiä näistä tulee.